No niin, nyt lähdettiin pienelle pyörälle. On täällä aika viileä, olisi pitänyt takki laittaa päälle, kun ei täällä aurinko lämmitä ja oikein paista. Niin lähdettiin pienelle pyöräilylle tästä nyt sitten aamutuimaan heti. Kello hiipii 10.58, tulee 11 kello kohta, että pienelle aamupyöräilylle hipsittiin tästä sitten, kun ei muutakaan nyt ollut sitten tässä nyt, niin voidaan sitten hipsiä pienelle pyöräilylle. Ja kun ei nyt näytä satavan sitten, niin mennään sitten vähän laitoon ilmakehää pikkusen renkaisiin. Sitten vähän ilmakehää, niin tuntuu vähän mukavammin ajaa sitten, kun hinkassa on ilmaa. Niin tuntuu mukavalta mennä, kun on renkaassa ilmaa, niin mennään tästä sitten. Joo, ei näitä ainakaan nyt näytä tulevan sitten ketään autojakaan, niin voidaan tästä sitten suksia menemään hienosti. Tästä pyörällä äkkiä mennä sitten mukavasti. Näin tää homma lähti rullaamaan. Joo, ei täällä paljon tuule. Tuulee vähän, mutta tosi vähän tuulee. Järvikään ei paljon tuule, niin se on aika tyyni järvi, niin ei paljon edes tuule. Kyllä. Ja tää on sitä kolmas pyöräily sitten. Kesän kolmas pyöräily. On vähän vilakka ilma. Ei mikään kesäinen, se tuntuu semmoiselta syksyiseltä. Kun on niin vitsin kylmä, tuntuu tosi kylmältä. Ei ole mikään kesäinen sää, että aurinko hitto lämmittäisi mukavasti. Se ei oikein lämmitä nyt mukavasti. Ui kun on viileä, että olisi pitänyt joku takki laittaa päälle, vaikka talvitakki päälle, niin pärjää paremmin. Ei tulisi kylmä. Kun on viileä, ilman kautta kun on viileä. Ihan tuntuu luissa ja ytimissä, kun se villa karauttelee, kun toi kylmyys iskeytyy iholle, niin man kautta se tuntuu kylmältä. Mut ei auta valittaa, kun kesää on odotettu, niin ei kannata valittaa. Joku on syönyt marspatukaankin ja heittänyt roskaa. Marspatukka on syöty ja se roska on painanut niin pahasti, että se on pitänyt keskelle tietä jättää se patukka. Kun ei ole saatu roskiin sitä roskaa, niin sit se on jäänyt siihen, kun se painaa niin pahasti. Kyllä se silloin mukana kulkee, kun siinä on sitä sapuskaa, mutta auta armias, kun sapuskaa on syöty, niin se paperi painaa siihen malle, että se on niin painava, että sitä ei pysty pitämään käsissä. Näihin kuvia tunnen. Morjesta vaan kaikille, mä lähdin pyöräileen ja hitto täällä on kylmä, kun mä pyöräilen tällaisessa asusteessa ja vilulla oikein karauttaa, kun täällä on sitä viileyttä siihen malliin, että ei mitään rajaa. Ei aurinko lämmitä tarpeeksi. Tai kun aurinkoa ei ole. Pidän pienen juomataukon ja lähden sutimaan sitten lisää tästä kohta uudestaan. Mutta juomatauko ja hengähdystauko, mutta on kyllä viileä, kun ei aurinko paista, niin kylmä on näihin kuviin ja tunnelemiin. No niin, matka jatkuu sitten. Tuossa oli pieni hörppätauko ja sitten vähän jäi juttu. Tuossa tuli ja oli vielä juttelua tuossa, mutta hörppätauko on pidetty. Matka jatkuu. Nyt tästä lähdettiin sutimaan eteenpäin. Lähdettiin sutimaan eteenpäin sitten. Tästä sitten aika viileä ilma täällä vielä on. Olisi pitänyt toi vaikka verkkatakki laittaa päälle, niin ei tule niin kylmä, kun tässä sutii pyörällä menemään.
mennään tästä sitten. Sutastaan pyörällä menemään. Nyt tuntuu, kun tässä otetaan vauhtia fillariin, niin tulee semmonen kylmä ilma virtaa keholle. Se tekee häityä, kun on kylmä ilma. Toivottavasti ei kipeäksi tuu. Suri taas menemään. Näin. No niin, tästä lähdettiin. Matka jatkuu. Fillarointi jatkuu. 2 kilsaa tultu pyörällä eteenpäin. Menty lujaa. Näin. Hyvin on pysynyt renkaassa ilmat, mitä pumppasin. Mikä tässä nyt on? Venatkaa hetki. No niin. Justiin ihmettelin tossa, että mitä tää älykello toimii, niin vahingossa lopetti pyöräilemisen. Se päästeli sitä lopetti pyöräilyn mittauksen. Otin uudestaan ton mittauksen päälle, että se mittaisi mun pyöräilyä nyt. Vähän yli 2 kilsaa mä kerkisin mittainen, kun se loppui se mittaaminen. No just. Nyt otettiin uusi mittaus sitten. Kyllä tästä 5 kilsaa tulee. Vähän ylikin. No niin. Mennään tästä eikä meinata. Näin mennä. Hitto kun tuntuu jo jaloissa. Ihan jalat on maitohapoilla. Kun ei ole sitä pyöräilykuntoa vielä. Jos mulla olisi ollut se kuntopyörä, niin mä olisin voinut sillä talvella pitää itteni pyöräilykunnossa. Nyt mä pistin kuntopyörän pois, että mä en tarvii kuntopyörää, mutta olisi se vaan pitänyt jättää se kuntopyörä. Niin talvella olisi pyöräillyt ja pitänyt peruskunnon yllä sillä kuntopyörällä. Niin ei olisi niin raskasta nyt pyöräillä, että olisi heti jalat hapoilla. Hitto kun on hapoilla. Huhhuh kun on hapoilla. Te ette tiedäkään. Huhhuh. Ja vielä kerran huhhuh. Kai se on juomatauko. Pidettävä kun ei tässä tule muuten mitään. Pakko hengähtää. Ei tästä pysty pyöräilemään muuten yhtään mitään. Yeah.
Joo, pidetään tässä. Hengähdystauko, juomatauko. Ei jaksa pyöräillä kauheasti. Matka jatkuu. Nyt on juomatauko ja hengähdytty. Niin taas jaksaa. Se on pakko pitää pieni tauko. Ei tässä tule muuten yhtään mitään. Kun peruskunto on ihan... Peruskunto on lössähtänyt ihan täysin. Hitto, kun sitä ei pystynyt pitämään talvella yllä sitä ja herkut vaan maistuu niin saatavasti naamariin. Harmittaa niin perkeleesti, kun pyöräilykunto meni ihan lörinäksi. Hitto, kun ei tunnu jaksava. Jaksanko mä edes kotiin pyörällä, kun on nyt niin hapoilla taas. Jostakin syystä. Nyt mä ihan hapoilla. Tuntuu, pystynkö mä kotiin pääsee. Hitto, pitää hengähtää kota kunnolla. Ei saa, kun jaloissa tuntuu. Oi morjens, kun jaloissa tuntuu. No niin, nyt jatketaan kotiopäin. Tästä koulun pihasta mä jäin tähän vähäksi, eikä mä tulin tätä kautta. Ton jäähallin kautta ja tän kautta tänne päin. Niin nyt sitten voidaan sulistella kotiopäin. Kotiopäin voidaan sulistella sitten. Sitten. Joo, kyllä tässä aika viileä on, kun tässä nyt lähti pyöräileen taas, niin viileä on. Sen huomaa jaloissa ja ytimissä, että hitto, olisi pitänyt joku takki laittaa päälle, mutta nyt ei laittu mitään takkia päälle, mutta nyt vaan mennään kipastaan tästä reippaasti kotiin päin. Näin, aha, laitettu siilimerkki. Että siiliä saattaa mennä täällä, niin laitettu siilimerkki. Mä en ole ikinä tuommoista, olisi pitänyt kuvata se, että täällä tulee siilipesu, että tulee vastaan, niin pitää autojen varoa sitten. Ui, kun tuli kylmä. Ui, mikä kylmyys. Kuhkua tilulla karauttelee, mutta ei voi mitään. Kylmä on. Mutta ei se mitään. Nyt jatketaan kotiin päin. Saatu jonkunlainen liikunta aikaiseksi tälle aamulle ja tälle päivälle sitten. Kyllä sitä on kohta jo, no kohta 2 kilsaa tultu, jo 3 kilsaa, yli 4 kilsaa kohta mä oon tullu. Kyllä mä aika hyvän pyöräilyn saan aikaiseksi tästä. Nyt tulee viileetä. Nyt tulee viileetä. Nyt kun tässä tulee tätä tuulen vastus, tämä tuuli mikä tässä tulee kun pyöräilee, niin se on kylmää tuulta. Se ei lämmitä, kun ei täällä muutenkaan ole lämmin ilma nyt. Ihan vetää kananlihalle selkää pitkin kylmää. Semmosta kylmää ilmaa, kun puhalletaan tollasesta niin lämpö, semmosella puhaltimella puhallettaa selkään kylmää ilmaa, niin tuntuu selässä siltä, että semmosella puhaltimella, kun puhalletaan ilmaa, mistä tulee ilmaa, ja se ei ole lämmintä ilmaa, vaan kylmää, viileitä ilmaa iholle. Ai että mikä tunne, kun semmosella puhalletaan selkään, niin nyt kun selkäkarvat nousee pystyyn, kun sillä vedetään selkään semmosella puhaltimella. Tuntuu ihan siltä, että vedettäis nyt semmosella. Ei minä lämpöpuhaltimella, mutta puhaltimella kuitenkin. Ja semmoista tosi viileitä ilmaa, kun vedetään. Mikä se tuntuu oikein, kun se tulee tonne niin luihinsa. Ytimiin, kun iholle, kun pistetään menemään semmoista kylmää ilmaa. Ui hitto! Just kerkiän tästä menemään äkkiä. Auto tulee. Kerkiän tästä sitten luikkimaan menemään. Hyvin tässä mennään. Mutta joo. Tällaista. Mutta joo, ei tässä nyt sen ihmeempää.
tästä sitten nopeasti kotiin päin. Saadaan jonkunlaiset liikuntasuoritukset tästä. No jotenkin jonkunlaiset tästä on tullut, tulee sitten ulkoiltua. Ja pyöräiltyä. Niin sanotus. Liikuttua. Kolme kilsaa vedetty fillarilla. 4 ja 5 mä oon tullut jo. Yli 5 kilsaa, kun se oli jotain 2 ja jotakin se, kun mä lähdin, tai se loppui se eka pyöräilymittaus. Mutta on heti toinen. Käännytään tästä tänne päin. Ja katsotaan vaan, että tästä sukastaan hyvin tien yli. Mukavasti. Näin. Että sellaista. No niin. Taas mennään eikä meinata. Päästään kahvin keittelyyn. Käsimerkki, että käännytään. Ja sitten auto tuleekin famoks. Let's go suoraan eteenpäin. Näin. Heitetään ihan ykköstä kehiin. Ja mennään rauhallisesti. Ykkösvaihteella. Tässä on 7 vaihdetta tässä fillarissa, millä nyt mennään eteenpäin. Jep. Seitsemän vaihdetta fillarissa on. Hyvin kyllä mä kotiin pääsen, kun mä vähän lepäsin tossa. Pikkusen keräsin voimia. Niin jaksoin kotiin tulla. Tässä oli sitten kolmas pyöräilypäivä sitten näihin kuvia tunneleihin. Kolmas pyöräilypäivä pyöräilty näihin kuvia tunneleihin. Viikonloppua kaikille. Ei muuta mitään hätää ole.